Jokin kurssi siitäkin saisi olla, kuinka presidentin rouvan kanssa seurustellaan. Hän saattaa olla varsinainen hapankorppu. Miten ystävällistä rouva Hallama, että te tulette minun seurakseni? Meneekö hieno nainen presidentin huoneeseen kello 2 yöllä? Minä menen. Urho on, kun ei huomaisi meitä, kun olemme rouvan kanssa yhdessä. Tämä on rakkauskirje. Mä kaipaan sinua ja haluan pitää sinut itsessäni, mutta en pidä. No en minä suinkaan mikään sinisilmätyttönen ole. Minähän tiedän miesten pelit. Miksi hän tuo naisen tänne Kultarantaan? Aamun saakka mellastitte saunassa ja istuitte huvimajassa auringon nousuun asti. Oikeastaan tämä on kyllä aika jännittävää, ellei olisi hiukan kiusallista. Urho, minulla olisi vähän asiaa. Tämähän on aivan selvä uhkaus! Ole mies, äläkä roikuta! Eiköhän ole korkea aika puhua asiat selviksi. Voi hyvä Sylvi!